Pitääkö ottaa joku oikein iloinen kuva? Vai otetaanko yksi hautajaiskuva? Otetaan jo kaikista pahin. Ota vähän. Mitä? Älä nyt pääsiäis mun. Kun sitä mä meinaan, että sehän oli ihan mun näköinen. Näyttelijäkuvia. Laitetaan vielä pahempia. Martti hymyilen. Hampaat ei tarvii näkyä. Anna mulle niinku se ohje. Eli mikä sä sanoit, että ei noin hyviä apinahimoja, tie parempia. Ota, anna mulle se. Mä en tiedä oikein mitä tapahtuu. No niin, otetaanko vielä yksi? Minkälainen? Sä saat päättää mikä eläin tai teema se on. En mä halua. Ei mulla mitään ideaa. Ai jaa. No. Voidaan tuijottaa sitten tollain niinku eri suuntiin. No. No, en mä osaa ottaa. Mä en saa niitä niinku siihen. Mitä sitten tapahtui? Herranen aika. Herranen aika. Noin. Alkolämmittelyt suoritettu. Alkolämmittelyt. Onks tää tää kuva vai onko se niinku... Ollaanko me vähän niinku eleviä? Tää on kyllä aika paljon kivempi tämmönen. No me voimme olla tällainen. Joo, siis voit sä olla sillainkin, se on ihan jees, hei.